Se on morjes. No, Anssi Petteri, kaljakellunnan top 1 maailmanmestari. Tässä olisi näitä kelluntavarusteita. Kahvikeitin on mukana. Ikinä et tiedä, koska pitää mokat riipasta siellä järvellä. Erittäin kätevä vehje. Sitten yleisesti perusvarustukseen kuuluu lasten kellukkeet, kesäkäyttöinen perämoottori, ihan vaan jos tarvii siellä maaliviivalla posottaa jonkun peruskeijon ohi. Ja sitten tietenkin samaa hommaa niin pitää olla shankki messissä, että voi tökkiä niitä lasten kellukkeita puhki, että älä nyt muu kellut kuin minä. Ja sitten pari kekiä karhua, kuplat kelluttaen alle pitää miehen järvessä. Ja sitten tietenkin snorkkeli, että voi kaljapongittaa 2 litraa kerralla, jos näyttää. 83 koko suku, 100 henkilöä, lähti kellumaan Mount Everestia alas ja vain 3 selvisi hengissä. Yksi näistä oli isäni, Pena Ana. Isäni opastuksella aloin kellua kännissä jo 5-vuotiaana ja kuolin ekan kerran 6-vuotiaana. Olen kuollut 8 kertaa kelluessa, mutta ei minua kuolema pysäytä. No niin, minkälaiset on uudella maailmanmestarilla nämä fiilikset nyt kisan jälkeen, kun on rankkakisa vihdoinkin voitettu? No jos ei nyt puhuta.